hirveä hammaton lätkön maistamassa täällä nakulihan ylikypsä perinne jöylyskinkku. Vaikka joulu nyt tuossa jo meni, niin kyllä se aina skinkku maistuu. Mistä sitten aukastaan? Tuolta. Kylläpä se on tiukassa. Tää mesti tässä nyt saksilla leikata auki. Noin. Ihan hyvä skinkun tuoksu sieltä. Ja sieltä tulee. Sieltä otetaan siivuja. Ei muuta kuin maistamaan. Joo, oikein maukasta skinkkua. No. Hyvin suorista kyllä on, mutta sitä ehkä vähemmän olisi saanut olla. Mutta pitääpäs vähän skepasoosiakin, niin testataan sen kanssa. No okei, okay. Hyvin käy yhteen. Ja jopa puoli kahteen. Mä kuulin ihan kinkua, niin ne voisi antaa 4/5. Sen verran niin maukasta oli. Mutta että ruoka ei olisi liian terveellistä, niin nyt on pieni myymi rap-arpapelin mansikki. Hypyä. Noin, oikein hyvät päivät kaikille. Se on morjes.